Morjesta vaan kaikille, se on Karke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-videota, niin kuin kuvasta näkyy, ja ei tai otsikko myöskään, ei ole clickbaitia. Eli siis kuten varmaan jotkut teistä tietää jo, niin Fortnite on nyt tekemässä yhteistyötä Disneyä erityisesti tämän Räyhä Ralfi-elokuvan kanssa. Eli tosiaankin Riskirilsiin meille on tullut tavallaan se Räyhä Ralfi, niin kuin se menee siellä niin kuin visi yöaikaa tai 10 minuutin välein, ja niin kuin silleen heiluttaa tälleen näin. Ja nyt meille tosiaankin on tullut tänne item shoppiin täysin ilmanen itemi, tämmönen tanssi. Eli tää lukee, että tää on niinku räytetun ajan täällä. Normaalisti tosiaankin rare emote maksaisi 500 V-buksia. Nytten ei maksa tietenkään sitten yhtään mitään. Eli käykää ihmeessä ottamassa tää emote talteen. Mä en tiedä, että onko tää pelkästään nyt tämän päivän ajan täällä item shopissa vai onko tää niinku enää tuleminakin päivänä. Tuossa lukee, että tää on limited time, että ainakin niinku räytetun ajan tää on se 0 V-buksia. Eli ehdottomasti kannattaa tämän päivän aikana käydä ottamassa tää talteen. Otetaan itse kanssa hut marat. Ihan niinku mukava tämmönen emote. Normaalisti ehkä en tätä ostaisi, mutta jos ilmaiseksi saa, niin minkä ihmeen takia ei ottaisi toista noin talteen. Mutta pistäkää näihin kommentteihin ihmeessä, mitä mieltä ootte tästä emotesta vaikka ykkösestä kymppiin. Käykää myös ihmeessä osallistumassa tuohon mun Royal Bomberi giveawayhin. Ja mennään itse tämän gameplayin pariin. Mitä me tosiaankin koitetaan tässä matsissa sitten tehdä on, että joka ikisen tapon jälkeen, jonka mä onnistun saamaan, mä tuun tätä emotea käyttämään. Tää ehkä ei kuulosta niinku silleen hirveen erikoiselta haastalta jollekin, mutta jos te katsotte niin näitä mun striimejä, tiedätte, että mä en ikinä oikeasti näitä emoteita käytä, ja mä veikkaan, että tässäkin saattaa olla joku semmonen tappo, jonka jälkeen mä tämän emoteon unohan tehdä, mutta ainakin saatte kanssa vähän toivottavasti nähtyä, että miltä tää emote sitten tässä itse in-gameissa näyttää. Ja kuten sanoin, käykää ihmeessä tämän päivän aikana se myöskin tuolta shopista nappaamassa. Totta kai meidän ensimmäinen juttu on, mitä me saadaan tää turretti. Onneksi saatiin myöskin haulikko, ei haittaa tosta noin. Olisi voinut ehkä katsoa, että tuliko tänne Greasiin kuinka monta tyyppiä meidän kanssa. Me hypättiin tästä bussista aika lailla saman tien. Mä veikkaan, että tänne ainakin joitain tyyppejä tuli. Luutetaan tää talo. Okei, slurppi. Kelpaa ihan hyvin. Plus tossa vielä yksi tämmönen chesti kanssa on. Katsotaan miten käy. Jos me onnistutaan saamaan voitto tähän vielä päälle, niin se olisi aivan mahtavaa. Mutta katsotaan kuitenkin, että minne asti päästään. Ehkä mä käytän tätä slurppia ja säästän tän ison shieldin. Mutta nähdään. Katsotaan vähän se niin, että miten menee, koska mä tiedän, että jos me lähdetään täältä seminopeasti pois, että mä pystyn saamaan noin täydet shieldit noista sienistä myöskin. Ja mä haluaisin vähän sen kuitenkin pitää tätä hiiliä myöskin kannossa shieldin mielessä myöskin. Tästä näin menee ja ajattelin jo. Yleensä ne aina menee just tolleen, että kun käyttää jotain juttuja, tarvis minejä, niin mitä ne mini tehtiin, ei kohta tulee. Varmaan kaikille on käynyt sillä ainakin muutamia kertoja. Joku äijä on noilla ghosti-kivillä mun päällä. Tai jossain tässä näin. Se kyllä taisi ottaa sen ghosti-kiven pois. Okei, se on tossa talossa mun alapuolella. Nyt kun olisi toi TNT toista, niin olisi aika kova. Pitäisikö pistää turretti vähän downi ja vähän rätätätätä. Mikä? Missä tää ei oo? Jos mä unohan emotee heti tästä ekasta äijästä, niin harmittaa. Okei, hyvä. Vedetään toi emote tosta noin saman tien. Mä koitan niinku muistaa, että mä oikeesti on niin varma, että mä unohan jossain vaiheessa. Mutta vähän niin in-gameissä, että miltä tää näyttää. Ihan mukava, ihan mukava. Niin kuin sanoin, niin välttämättä en olisi tätä ostanut, jos mun olisi 500 V-buksia olisi pitänyt käyttää. Mutta nyt kun se ei saa ilmatteeksi, niin mikä ettei niin kuin mielellään tämmösiä näin lisää. Jos Fortnite jotain tämmösiä yhteistyöjuttuja tekee ja me saadaan ilmaista juttua, niin hei, kelpaa mulle. Okei, tossa on joku äijä. Joku äijä. Mä en sille vielä haluis jäädä. Pistää vähän sen niin korkeutta enemmän. Tuolta taustalta kanssa näkyy yksi äijä. Jos tällä ajalla on toi snipu, niin tää saattaa olla vähän paha. Mä oisin halunnut tosta noin pari kutia osua. Jos ei... Oho. Jos muuten hei kanssa, missä sitten ton mun videon, minkä mä latasin tossa pari päivää sitten, niin käykää myös tsekkaamassa se. Eli tosiaan siinä videossa mä puhuin näistä tulevista itemsopeista, jota meille tähän Fortniteen on tulossa. Ja mä sanoin siinä videossa, että tänään tosiaankin tuolla itemshopissa olisi esimerkiksi ystävät tää Rexkini. Ja sehän myöskin täällä itemshopissa on, tai tarkemmin ottaen niinku tää Rex Bundle tästä. Eli se video on ainakin tähän mennessä ollut täysin oikein. Eli nämä liikkaajat kanssa niin täysin oikein on ollut, mikä ihan mukavaa on ollut.
Eli meillä myöskin sitten pitäisi tulla justiinsa ensi yön aikana tämä Taroskin tänne item shopiin. Periaatteessa mä niin kuin sanoin koko tämän loppukuukauden joka ikisen item shopin, että mitä on minäkin päivänä tulossa. Eli jos kiinnostaa nähdä näitä item shoppeja vähän tälle etukäteen, niin suosittelen käymään sen videon katsomassa. Mä tuun myöskin linkkaamaan sen tosiaan tuohon kuvaukseen heti tuohon yläriville kanssa tuon Royal Bomberin giveawayn jälkeen. Tuolta selästä selkeästi hän on tulossa pari tyyppiä, Tilteristä aina on tulossa joku aika lailla. Toi seuraava oli mutta ihan älyttömän kaukana. Mä muuten emotennu! Mä arvasin! Voi vitsi. Feels bad. Mä arvasin, että se jää jossain kohtaa, koska mä en ole niin tottunut siihen. Ja se oli vähän niinku tää videon pointti, että mä näytän tän, että yksi ilmainen skini on tulossa. Ja kaksi, että mä näytän myöskin niinku tätä emotea mahdollisimman paljon tän matsin aikana aika lailla. Tuolla meni yksää ja tuollakin saattaa vielä joku olla. Voi vitsi. No, koitetaan muistaa ensi tapon jälkeen. Hui, hän on siellä niinku legit säikähtää. Onko se niinku tuolla jonkun puun takana? Mä en kyllä niinku oikeesti halua hirveästi jäädä ton kanssa, koska tuolla on niin sairaan kaukana. Ei tässä vielä älytön kiire ole, mutta mä haluan vähän sen suuntaan mennä. Tossa kai se tapellaan näköjään. Ja tossa mun edessä menee just se vihollinen myöskin. Ja tää on aikasta heikkona tossa noin. Olispa vähän enemmän tätä arkutia. Päivä ekat pelit. Oho, huppista keikkaa. Tää ja kyllä oli ihan kujalla, mutta silti meinnettiin chokeita. Okei. Silu. Tää välillä tää ei oo ihan lemppari, mutta pistetään jatkoon nyt. Ja emote! Meinas myöhästyy vähän sen, mutta saatiin kuitenkin. Ja meitä ei sniputettu. Let's go. Easy clap. Tossa ampu joku äijä. Täällä on vissiin niinku parikin äijää. Okei, tos menee. Mitä? Missä toi äijä tosta noin jo? Laita hirveästi damagea. Ja kun hyppäsin, niin tajusin, että siitä muuten vähän saattaa aina napsahtaa. Okei, siitä ilmane. Ja emote! Ei! Nyt pitää kyllä lähteä tonne alueelle päin pikkuhiljaa. Tuossa olisi ilmapalloja, mutta mä en niistä tykkää tarpeeksi. En oo ihan sieltä varma, mistä toi tarkalleen ottaen tuolla tampu, mutta mun takana kanssa vissiin vähän se ainakin pistetään menemään. Jätiin vähän tätä materiaalia ja mua niinku vaan ammutaan täällä näin. Okei. Mä en haluaisi ottaa tästä stormista damagea. Tässä kanssa on yleensä näitä sieniä, mutta mä en halua, eikö mitään noita omenoita tuolla kanssa vissiin kiilisi niitä. Mutta kun ei halua tulla jäädyksi tästä näin mistään snipusta, että ottaa jotain omenaa, niin ehkä mä juoksen vaan suoraan. Mun takana on ainakin pari äijää. Siitä vähän se pikkusta melttii. Joku mun takana olisi tossa kanssa joku äijä ollut. Oi joi, se oli tossa noin. Tolla on toi Rexiskini. Ei pitänyt tosta noin ihan lipsahtaa, mutta onneksi ei tullut sen isompaa vahinkoa. Tää ei oo hyvä, jos mut nyt tiputetaan. Mä en oo ihan varma. Oijaa, sillä on turretti. Please vedä tää nopea ja hyppää pois. Tää ei jää pehmosella. Huhhuh.
Okei. Okay. Ei muuten, lasketaaks tota? Ei, feels bad. No ainakin tein näette vähän sieltä, miltä tää skinni tosta noin näyttää. Tai tää tanssi nyt oikeestaan. Ja skinni kai, jos ette nähnyt niinku muuta tota Tinder Defenderia aikaisemmin. Vähän veikkaan matsia, ettei se ihan nappiin menny. Mutta hei, toivottavasti kuitenkin tykkäsitte tästä videosta. Pistäkää myös tykkäys tällä videolla, jos tykkäsitte. Tilakkaa totta kai kanavaa, pistäkää ilmoitukset päälle. Tiedätte kyllä. Päästiin kuitenkin tuo top 10, tai ainakin suurin piirtein top 10, niin se olisi voinut ehkä huonomminkin mennä. Ihan ok. Anyways, toivottavasti tykkäsitte, näkyy ensi kerralla. Moikka!